Nostako pyskin ylös? Mie 6 aikaan tosta, lähinnä Kählompolosta, oli pakkasta 46. Mi saapuin Ounahjoen jäälle, ajon koloven hirven päälle, silloin serkkupoka kauhusta huus. Se laski ufo meidän ethen, rekan keula uppos veten, silti tielle miesen nostettua sain. Se päästi ilmaa paksu suoli, repe kuljettajan tuoli, sitä sattuu kaikenlaista matkallain. Ne ei oo rekkamiesten kahvit, mitkään kakkamiesten rehevit rahtimiehet, pöythän kokoontuu. Kun särkee silmät turvoo jalat, silloin vislaa jarrupalat, ne on merkki monkkikahvit, eikös juu? Vähän mukavaa ajella. Kuuleeko se Mauri siellä? Kyllä me kuulen, ne otatte huutaa. Mehän ostin kuule Kählompolon varaosamarkkinoilta itselle uudet korvat. Haluatko panna patteri niihin, niin